Moikka! On lauantai 25. päivä maaliskuuta ja ennakkoäänestys alkaa keskiviikkona. Ja ajattelin teille kuvata tänään sellaisen setin videojutun, että minkälaista on kampanjointi, eli mitä minä teen yhden päivän aikana, kun vaalit ovat jo näin lähellä. Eli kello on nyt 9 aamulla ja mä oon herännyt puoli tuntia sitten ja otan vielä tuossa tosi nopean mehuhuikan ja lähdin sitten jakamaan mun vaaliflyereita tuohon lähistölle ihmisten postilaatikkoihin. Eli sillä aloitetaan päivä tänään. Tuu mukaan! No niin, ollaan vähän yli puolen välin mainoslenkkiä. Tällaiset postilaatikkorivistut on aina jakajaunelma, mutta että kyllähän aika paljon tulee noihin ihan omakotitaloihin ja myös kerrostaloihin jaettua. Et tulee hyvää treeniä itse asiassa. Et alkaa jaloista tuntua aika hyvälle, mutta matka jatkuu. No niin, eli mainosten jaossa meni pari tuntia aikaa. Kello on nytten aika lailla kohta 12. Olen ollut 10 minsaa kotona, laittanut kamat kasaan seuraavaa matkaa varten. Eli nyt suunnaksi lippulaiva, jossa on vaalitapahtuma. Pakkasin justiinsa vähän lisää flyereita, karkkia ja heijastimia mukaan ja ihan justiisillaan mennään sitten lippulaivaa kohden. Ja tähän mennessä olen jo ottanut 14 980 askelta. Eli sen verta askelia tuli tuossa vaaliflyerin jaossa otettua. Lippulaivassa ja on itse asiassa ollut täällä jo yli 4 tuntia ja hyvin on tullut tavattua eri äänestäjiä ja paljon mielenkiintoisia keskusteluja käytyä. No niin, kello on yli 9 illalla ja tässä on pitkä päivä takana. Eli sen jälkeen kun tulin lippulaivasta, niin kävin sitten jakamassa lisälenkin mun vaaliflyereita. Eli muutama 100 flyeria tuli jaettua vielä parin tunnin aikana tuossa heti sen vaalitapahtuman jälkeen. Ja siitäkin tuli ihan kiitettävästi lisää askelia päivään, eli nyt on lähes 30 000 askelta ja näyttää toi Fitbit-ranneke, että 21,4 kilometriä olisi päivän kuljettu matka, eli yli puolimaratonin verran. Ja täytyy sanoa, että on kyllä jalat aika hellänä ja kipeänä. Onneksi sauna on tuossa ihan justiinsa lämpimänä, niin pääsee vähän saunaan lämmittelemään. Tarkoitus olikin, että mä olisin kuvannut ton vaaliflyerilenkin aikana teille vielä yhden videopätkän, mutta mun pikkuveli soitti. Ja mun tuli sitten yli tunnin puhelu mun pikkuveljen kanssa Kankaanpäähän, kun mun pikkuvelikin on myös ehdolla, niin meillä on semmoista ehdokastukea toisillemme jaossa. Mutta mie pistän vielä vähän päivän saldoa teille näkyviin tuosta kännykän ruudulta, että miltä näytti askeleet ja muut tältä päivältä. Ja tämmöistä ehdokkaan arki on ja huomenna jatkuu samalla vauhdilla, kunnes sitten taas työarki koittaa ja pitää palata työnantajan palvelukseen, mutta näin ehdokkaat vetää tätä kampanjaa. Ei muuta kuin oikein mukavaa illan jatkoa. Moi moi!